Nyt kuulet tarinan Ookanäärän seikkailuista Piilosilla. Voit seurata tarinaa samalla kirjasta. Kun kuulet tämän äänen, niin tiedät, että on aika kääntää sivua. Ja sitten aloitamme. Olipa kerran kaunis päivä Tuusulassa. Ookanäätä istuskeli tutuksi tulleen hotelli Gustave Lundin edustalla. Voi kun hänellä oli tylsää. Mitä hän tekemistä Ooka keksisi? No mutta nyt minä keksin. Minähän voisin leikkiä tänään piilosta. Koivunäätä tuumaili innoissaan. Minun pitää vain hakea kaverini mukaan. Ja niin Ooka pisti tuumasta toimeen ja tallusti hakemaan kavereitansa. Tallustellessa Ooka kuuli jostain rummutusta. Tan ta ta tan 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 ta ta tan. Se oli aarnikotka Zait, joka rummutti kattilaa puulusikoilla. Ooka rienti Zaitin luo ja kuunteli hetken tämän rummutusta. Kun tämä viimein lopetti, niin Ooka kysyi häneltä, tuletko leikkimään kanssani piilosta? No mikä jottei, aarnikotka vastasi. Ja niin he yhdessä lähtivät hakemaan lisää tovereita piilosleikkiä varten. Seuraavaksi vastaan tulivat tähtikissa Kat ja pitkähäntäkissa Sots. He lukivat tarkkaavaisesti satukirjaa hotellin rauhallisella lukunurkkauksella. Ookan ja Zaitin huomatessaan nämä huiskuttivat heille iloisesti ja kysyivät, minne olette menossa? Olemme menossa leikkimään piilosta. Tuletteko mukaan? Ooka kysyi. Joo! Hihkuivat kissat riemuissaan ja lähtivät heidän mukaansa. Hetkinen! Kat huudahti yhtäkkiä. Eikös tuo ole Oppeola? Muut kääntyivät katsomaan ja näkivät vain pussisaukon hännänpään katoavan kulman taakse. Seurataan! Zait patisti muut liikkeelle. He juoksivat kulman taakse, mutta Oppeolaa ei näkynyt missään. Hänen on täytynyt mennä rappusia pitkin alakertaan, Sots tuumasi. Muut nyökkäsivät ja lähtivät kohti alakertaa, paitsi Ooka, joka istahti rappusille. Hänellä oli tunne, että tämä pussisaukko olisi lähempänä kuin mitä muut osasivat aavistaa. Pian kuului rapinaa Ookan yläpuolelta. Hän vilkaisi, ja siellähän se Oppeola oli. Moi Oppeola! Ooka tervehti ja kysyi sitten, tuletko leikkimään meidän kanssa piilosta? Sopii, mutta vain, jos minun ei tarvitse etsiä. Pussisaukko suostui ja lähti Ookan matkaan. Vrum! Kuului yhtäkkiä jostain. Ooka ja hänen kaverinsa katselivat hämillään ympärilleen. Mistä tämä ääni kuului? Vrum vrum! Kuului nyt uudestaan. Tarkkaavainen Zait huomasi, että äänihän tuli sohvan takaa. Yhdessä he kurkkasivat, kuka siellä mahtoi olla. No mutta kappas! Siellähän oli sateenkaarikettu Tinka. Leikkimässä lelupussilla. Rivissä eläimet huiskuttivat Tinkalle ja kysyivät mukaan leikkimään piilosta. Innoissaan Tinka suostui. Nyt oli aika leikkiä piilosta. Ooka suostui etsimään. 1, 2, 3. Koivunäätä alkoi laskea hitaasti. Muut eläimet pinkoivat, minkä käpälistään pääsivät eri suuntiin piiloon. 10! Ooka huudahti ja lähti etsimään. Kenetköhän hän löytäisi ensimmäisenä? Ooka tassutteli käytävää pitkin. Pian hän näki tutun valaistuksen. Käytävän päädyssä oli erikoinen tunnelmavalaisin, jossa oli monen monta heijastavaa pallomaista lampun kupua. Ooka vilkaisi yhden pallon heijastavaa pintaa. No mutta, eihän tuo ole minun nenäni! Koivunäätä ihmetteli, kun näki oudon heijastuksensa. Pallosta nimittäin heijastui tuttu musta nokka. Se oli Zait, joka oli valaisimen toisella puolella piilossa. Ensimmäinen löydetty. Ooka jatkoi käytävää pitkin.
hän saapui suureen huoneeseen. Tarkasti hän alkoi kurkkia joka nurkan lävitse. Sieltähän se tulee! Ouka kuuli yhtäkkiä jostain. Hetkinen! Näätä pähkäili ja katseli ympärilleen. Kuului nyt vuorostaan. Äänet kuuluivat verhon takaa. Varovasti Ouka rautti verhoa ja siellä hän oli Sots ja Kat. Ääk! Sots säpsähti, kun heidän piilonsa paljastui. Minähän sanoin, että sinun pitää olla hiljaa, Kat sähähti toiselle. Sori, Sots pahoitteli. Tähtikissa antoi anteeksi ja nopeasti he halasivat toisiaan ennen kuin lähtivät Oukan mukaan etsimään muita. Ouka, Zait, Kat ja Sots jatkoivat loppujen karvakaverusten etsintää. He saapuivat seuraavaan huoneeseen. Siellä oli paljon pöytiä ja penkkejä hujan hajan. Yhdessä he siirtelivät penkkejä ja kurkkivat pöytien alle. Lopulta yhden pöydän alta pilkisti tuttu häntä. Arvaatko, kuka pöydän alla on piilossa? Ouka kaveruksineen yrittivät yhteistuumin löytää viimeisen ystävänsä Tinkan. Missä ihmeessä hän mahtoi olla? He katsoivat sohvien taakse, tarkistivat hotellihuoneiden sängyt, kurkistivat takan piippuun ja kysyivät infotiskilta apua, mutta kukaan ei tiennyt tai nähnyt, missä Tinka oli. Kaverukset kulkivat hotellin ulkoseinää pitkin ja koittivat yhdessä pähkäillä vielä mahdollisia piilopaikkoja. Hei, katsokaa! Oppeala huudahti ja osoitti ikkunasta sisään. Ikkunan toisella puolella oli hotellin ravintola. Ja kuka se siellä sisällä istuikaan? Tinkahan se siellä oli. Maha pinkeänä hän oli syömässä ravintolassa pizzaa. Ouka, Zait, Kat, Sots ja Oppeola liittyivät Tinkan seuraan ja tilasivat itselleen myös pizzaa. Ystävillä valui kuola suusta, kun he saivat hyvän näköisen pizzan eteensä. Nyt Tinkan masu ei ollut ainoa, joka oli pulleana. Ja naurua heillä riitti, kun Ouka kertoi, missä muut olivat olleet piilossa. Olipa heillä ollut hauskaa tänään. Kyllä Oukan kelpaa myöhemminkin leikkiä piilosta heidän kanssaan. Sellainen oli tarina Oukasta piilosilla. Jos tahdot kuulla sen uudestaan, sinun tarvitsee vain kääntää kasetti. Kaikki tämä on myös toisella puolella.